rupesin vähän tutkimaan saunan historiaa, kehitys, alkuperää, kehittymäakonisuuden ja saunan sovellutukset esimerkiksi terapioihin, saunan sovellutukset urheiluun, esimerkiksi sairauksiin, esimerkiksi alkoholismi, esimerkiksi reuma. Mä oon oppinut niin paljon saunasta, että ihan luonnollisesti mä päätin, että tää on viettävä ulkomailla, tässä on ainetta, tässä on jotain. Tässä on sen, mitä ihmisillä tätä on. Mä rupesin saunan viejäksi ulkomaille, mutta mä törmäsin yhten ongelmaan. Ja monen pääongelma oli, että heillä ei ollut oikeaa tietoa saunasta, miten mä oon oppinut. Heillä on se, joku se on statussymboli, tai sauna vain riikkainen, mutta ei saunan tai mitä se on. Eli sauna, koska siinä on antia tai palautteita. Mä ajattelin, että pitää varmaan tehdä opaskirja, koska mä oon kerännyt niin paljon saunasta, että mä ajattelin, että tällä materiaalilla, mitä minulla nyt on, mä voisin tehdä opaskirjaa. Ja joka kerta, kun asiakas ostaa sauna, niin hänellä on opaskirja. Hän lukee ja saa enemmän, mitä hän ajatellut alun perin. Ja kun mä olin tutkimassa tätä saunaa, mä löysin kaikenlaista tietoa, paitsi että mä löysin sauna ja vanhussauna ja lapsisauna ja urheilusauna ja terveys, hygienia. Mut mä kysyin, entä sauna ja vammainen? Eikö vammaisilla ole mitään oikeutta saunaa? Mä rupesin vielä tutkimaan eteenpäin. Ja mä oon tutustunut monen sovellutuksen ja monen eri vaihtoehtoihin, mutta siinä oli jotain, joka tulee torjutuksi ihan vaistomaisesti. Ne on ensinnäkin, mä moitin, mä vain huomaan ja huomautan. Ne on joko sähkökäyttös ja paha yhteydellä sähkövesi vammainen kiuas pois. Ne on vaikea käyttää, tarvitsevat huoltoa, käyttävät tilaa, käyttävät energiaa. Mä ajattelin, että nämä ylimääräiset umpilisukkeet pitäisi poistaa kokonaan ja palata saunaan pari 100 vuotta aikaisemmin, mitä se oli ja mitä se pitää olla. Eli vanhan ajan sauna, eli luonnollinen. Ei mitään masinoita, ei mitään, mutta sovellettu sekä tavallisille ihmisille että vammaiselle. Niin mä funtsasin muutama idea ja mä päätyin tähän ratkaisuun, koska joka kerta mä oon ottanut minun ideani esille ja mä oon puhunut viranomaisten kanssa ja asianomaisten kanssa ja esteettömyysasiamiesten kanssa, käyttäjien kanssa ja mä oon saanut palautetta koko ajan. Eli se auttoi minua ensinnäkin poistaa ylimääräistä ja antaa mikä piti olla, mutta ei ole. Ja silloin alkoi seikkailu. Se, mistä puhuin äsken, oli vain alkupala. Mutta tarina on vielä pitkä. Mä lyhennän sitä sillä tavalla, että mä olin koko ajan esittämässä mun ideani. Ja joka kerta mä sain positiivisen palautteen. Mä puhuin Kynnysjärven Kalle Könkkölän kanssa. Hän sanoi, että se on hyvä idea. Jatkaa. Mä tutustuin hänen puolisoon, joka on Invalidiliiton pääsihteeri. Hän sanoi, että tämä on kehitettävä ja se meni. Siis mä en ole niin funtsannut ja rakentanut omassa vajassa ovien takana ja sitten heittänyt hyllyyn. Vaan se on kokonainen prosessi, joka oli
niin kehitteillä pitkin matkaa, joka lopuksi päätyi tähän prototyyppiin. Prototyyppi on raakamuotoinen, mutta se on niin yksinkertainen, että ei erottu tavallisesta saunasta. Kukaan ei huomaa, että siinä on vammaisille sovellettu ratkaisu. Ja mä toivon vaan, että ihmiset jatkavat tämän trendin. Tämä trendi, joka on viemässä ihmiskuntaa takaisin luontoon. Nykyään ihmiskunta on niin kuin tekemässä pikkuhiljaa käännös takaisin luontoon, takaisin yksinkertaisiin ratkaisuihin, takaisin ihmisläheisyyteen ja lehteisyyteen, takaisin tavallisiin tapoihin, elämäntapaan. Ei mun tarvitse vahtaa mun käyttäytyminen jonkun masinan takia, vaan masina on mukauduttava minun luonnollisen olemuksen. Eli tämä luonnonpaluuprosessi on ihan itsessään luonnollinen.